Sarjan ihan finaaliinkin veikattu Porvoon salibändiseura vei lopulta voiton KV:sta avausottelussa 3-1, mutta kovin äkkiä Porvoon salibändiseuran ensimmäistä maalia aikaiseksi saanut läki 2 erää mentiin 0-0. Päävalmentaja Tiina Röning, mikä tämän pelin ratkaisi? No kyllä se sinne loppuun sitten siirtyi se ratkaisu, että tekisi mieli sanoa tässä kohtaa, että jäähyt, mutta eihän se koskaan tarina ole niin yksinkertainen, että loppuun asti mentiin ja sitten kaveri oli lopussa pikkusen terävä. Torjunnat 13-31, siellä aika selkeä ero. Mitkä olivat joukkueiden plussat ja miinukset? Vastustajallahan on laadukas laaja materiaali ja oli aktivoineet peliä edellisestä vuodesta, että sieltä tuli ihan railakasta pässiä ja vauhdikasta peliä. Porvoo oli erittäin aktiivinen sekä pallolla että pallottamana. Ehkä sitten siinä käy helposti, että sitten tulee vähän tehotonta näennäispyörittämistä, että varmaan kuitenkin lähtivät hakemaan voittoa ja uskoivatkin siihen alussa vähän enemmän kuin lopussa. KV:n plussat ja miinukset, taisteluilmehän oli huikea ja todella hyvin pelattiin ja puolustettiin ja ihan oikeasti kyllä altavastaajan asemasta niin kuin päästiin haastamaan. Annettiin itselle kuitenkin mahdollisuus hakea ryöstöä tästä reissusta ja sitten nuo erien loppujen semmoiset niin kuin pienet virheet sitten kostautuu, että kyllä mä olen todella tyytyväinen omien esitykseen, että tosi vaikea semmoisia niin kuin isoja miinuksia on lähteä kaivamaan. Minkälainen oli matsin henki? Vauhdikas, intensiivinen, molemmat joukkueet aktiivisesti. Oikeastaan semmoista niin kuin se täällä Porvoossa todella on. Ja kumpikin tahtoo ja kummallakin on taitoa ja päästä päähän mentiin. Et mun mielestä se on hyvä naissalibändiä, mitä Porvoon kanssa aina pelataan. Kyllä se aina sytyttää, oli se sitten kauden loppu tai kauden alku. Mitä tästä pelistä jäi sitten päällimmäisenä mieleen? Kyllä siitä tietysti ne lopun 2 jäähyä, että tapettiin vielä se 5-3 alivoima ja sitten saatiin siihen vielä 1 ja sitten tuli pieni uinahdus siihen sitten, että se siinä nyt vähän harmittaa, että oltiin pallollakin vähän siinä ja sitten vielä se höplittiin pois, mutta se tietysti se loppu oli dramaattinen, mutta sitten se isoin tunne kuitenkin on se, että mä oon todella tyytyväinen, se oli todella hienoa peliä ja se näytti sen, mitä me oikeasti osataan ja että me oltiin tähän peliin kuitenkin riittävän valmiit ja tähän sarjaan valmiit, niin varmaan lisäsi uskoa niin kuin kaikille. Sitten mennään kouluarvosanoihin ja lyhyisiin perusteluihin niihin. Aloitetaan hyökkäyspäästä. Kokonaisuutena ei nyt ollut niin tehokasta kuin voisi ja pitäisi olla, että jos 1 maali tehdään, niin enemmän pitäisi tehdä. Mutta sitten tietyllä tavalla se, että rohkeasti ja suoraviivaisesti ja kyllä pyrittiin sitä maalia tekemään. Pienellä onnella tosiaan, niin kyllä niitä laukauksia sen verran sinne oli ja sanotaan, että se on 7+. Entä pakki- ja maalivahtipeli? Puolustus- ja maalivahtipeli meillä tietysti koko viisikko puolustaa, niin se nyt oli aivan loistavaa. Noora oli todella liekeissä. Nooralla meni kerran jo olkapääkin sijoilta, mutta ei se mitään. Olkapää takaisin ja lisää torjuntoja. Ja joukkue kyllä jaksoi niitä, varsinkin PSS:n ykkösketjun tosi pitkiä pyörityksiä, niin erittäin tarkasti ja nöyrästi puolustaa. Sanon tänään kyllä joukkueelle puolustamisesta 9,5. Mitäs fysiikkapuolella? No ei kyllä väsy missään vaiheessa tullut, niin kuin ei tässä kohtaa pidäkään. Ja ei mun mielestä kyllä hävitty niin kuin kaksinkamppailuja fysiikkaan. Että ne on kovaa vääntöä. Fysiikasta annan tänään niin 9. Ja sitten vielä tahtopuoli. Se taisi olla kovaa valuuttaa, mainitsit. Juu, siitä täytyy 10 antaa tänään, että asenne oli kyllä kohdillaan ihan niin kuin Aasta Ö:hön. Ketkäs kentällä loistivat? Noora Laakso ilmeisesti KV-maalilla ainakin. Noora Laakso ja sitten tietysti meidän ykkösketju tappoi koko ajan sitä vastustaan ja ykkösketjua vastaan peliä, että pitkiä puolustusvaihtoja. Julia Lintula, Roosa Salmela, Johanna Homi, Henna Haverinen ja Tuulia Aho, niin pyörivät komeasti pesukoneessa ja pitivät sen pallon niin kuin siellä kehällä, että se on sitä duunia, mitä ei ihan joka iikka tee. Niin, vastustajalta ainakin Holmbergit. Kyllä, juuri ja Karjalainen ja Törnqvist. Että kyllä niiden niin kuin syömähammas
piti olla siinä. Seuraavaksi sitten kotiavaus ja niin sanottu KV-päivä ensi viikonloppuna. Happea silloin vastassa. Mitäs sanottavaa siitä? No tuossa sanoinkin pelipalaverissa, kun oli mahtava tunnelma, tietysti pettynyt, mutta toisaalta onnellinen ja omaan tekemiseen uskova, niin sanoin kyllä, että tulisi vaan nyt happea tänä iltana jo vastaan, niin siitä otettaisiin ne 2 pistettä. Mutta tulee ensi lauantai. Happe on myös uudistunut ilmeisesti vähän toiseen suuntaan kuin me, että siellä on niin kuin laittu vähän vanhempaa vuosikertaa kehiin. Erittäin taitavia kokeneita pelaajia tullut sinne palannut ruotuun, että odotan siitäkin hyvää ja tasokasta salibändiottelua.